eli se on 8.4. maanantai ja alkoi nyt taas nää hyvät kelit. Se on plus 12 auton mukaan ja Forecakin varmaan oli sit samaa mieltä. Niin Porvooseen ollaan menossa, koska Forecan mukaan niin ne paikat, jossa lumet lähti ekana, niin oli tosiaan Hanko, missä on käyty jo, ja sitten tää Porvoo ja sitten Turun yläpuolella Mynämäki, muistaakseni oli paikan nimi. Se on niinku semmoista vähän kirkkonummelaista, ehkä helpompaa kallioa, en nyt oikein tarkalleen osaa sanoa, mutta semmonen alue Turun päällä kuitenkin, niin sieltä on kans sulanut tosi laajat alueelta ne lumet. Ja eihän ne Forecan niinku lumiennusteet tietenkään niinku oo ihan paikallisesti tarkkoja, kun ne perustuu jonkunnäköisiin niinku malleihin eikä tarkkaa tietoa, että joistain paikoista on tietoa ja joistain ei, mutta se on kuitenkin, että jos Mynämäki ja Hanko ja sitten toi Porvoo, niin niissä on jo melkein, tai siis ollut varmaan yli 3 viikkoa näyttänyt nollalunta, niin kyllä se niinku hyvää lupailee, että varmasti on, tulee olemaan tuo Porvoos vielä märkää, kun se ei ole mitään tuommoista hankomaista hiekkakangasta, niin lähdetään kattelemaan. Tää on mun eka kerta ikinä, kun mä käyn Porvoos pyörällä ajamassa. Eikä nyt varmaan autollakaan tullut kuin poikettussia joskus rukkiaikoihin bussipysäkillä. Niin. Yeah. Joo, no toistaiseksi aika huonolta näyttää, mutta tää on niinku varjon puolella, että tossa on puut just edessä. Kuitenkin varmaan auringon puolella on kalliot kuivia ja metsätkin jokseenkin. Ei tää nyt varsinaisesti näyttää sen kuivempaa olevan kuin tuo Klaukkalassakaan. Tästä lähtee. Joo, korvake oli suorassa, vaikka vaiheet rouhii aika paljon. Joo, nyt on tosiaan toi lokari, niin se nyt on ainakin yksi asia, mikä niinku tekee tästä määrästä ajamisesta paljon mukavampaa, kun ei toi perse kastu heti kärkeen. Jotenkin oli semmonen fiilis, että täällä Porvoossa tulee olemaan segmenttejä, mutta Oi. Mitäs nastat sais olla? Joo, toi vielä toi takarengas kulunut ihan loppuun, niin siinä ei oo yhtään nyt sivunappeja jäljellä. Tai silleen, että ne on se kuulun ihan loppuun, tai silleen, että niinku kääntyy ympäri. Joo, tosta. Mutta okei, nyt ei pysty edes polkea. Noin. Nappulatkin on melko kuluneet, niin ei oo hirveästi pitoa polkeen lumella. Joo, mä tein silleen, että mä skippaan tän eteläisen lenkin ja katsoo, jos se Porvoon ympäristö, keskustan ympäristö olisi niin paremmassa ajokunnossa. Joo. Kyllä niinku joo, en kyllä toisaalta. Niin tää on vissiin merta tässä vasemmalla. Se on niinku jäässä tästä lahesta, mutta sitten kauempana niin
tuolla auki. Toisaan joo. Tästä. Ai. Pidä vai. Pääsee kiinni mistään. No joo, nyt on kiinni. Ei vittu, ei sitä mistään. No, harmi. Joo, tässä on nyt sen verran paljon tätä puumoskaa, ettei vaan niinku tee mieli ajaa tätä. No niin. Näyttää ihan hyvä. Yeah. Tuli hoki tänne vasemmalle. Katsotaan, jos tästä pääsis vielä. Muita pyörän jälkeen. Jumalauta, kun sutii toi takapää. Wow, siihenkin lähti. Joo, mä ajattelin, että ajaa nää vanhat renkaat niinku tää huhtikuun märää ajaa, mutta ei tässä ole oikeastaan mitään järkeä, kun nyt sitä pitoa just tarvii. Sitten mä ajattelin, että ois päässyt samoilla renkoilla, tai siis niin uusilla renkailla, niin tuonne Lapin reissulle sitten. Mutta ehkä mä vaan vaihdan ne. Tai tosiaan mä oon vaihtanut nää, mutta silloin ei vaan ollut työkalukassi, niin ei ollut litkua. Joo, kyllä tää varmaan kuitenkin kuivuu aika nopeasti, että täällä ei nyt mitään hirveet lätäköit oo. Nääkin nyt niinku, kun oikeesti pari päivää lämmintä, niin kuivuu kaikki nää. Ihan hyvä polku, mutta nyt se oli kyllä vaan ihan märkä ja luminen. Tää, kuinka syvä tää on. Joo, ei se niinku on se nilkkaa korkeampi tosta keskeltä, mut kuitenkin haluis välttää, ettei toi noin moottori johottuit tuolla vedessä. Vaikka muuten olisi niinku kiva ehkä tässä vähän uitellakin. No, no ihan perkeleen hyvä lähtee. Tässä varmaan heinäkuussa vaan kasvaa noin heinät tähän. Niin sitten tää on niinku ihan puskaa vaan, mutta vaikka laittaa EMTB, että on sutiin. Nyt taas turvaa. Vaihteet räksyttää.
just ja just. Ihan pidon rajoilla. Se oli ihan rajalla. Joo, sanotaan, että se on nelonen ylös. Piilokivi lähti etupyörän alta oikein. Aha. Okei, no tästä ei kyllä taida olla mitään jäljellä. Ajoin tohonkin on kartalle merkitty, että se on Meluvallin rakennusalue. Okei, tästä lähtee heti seuraava. Tosta. Joo, no siinä se näkyykin jo. On tullut turboa siemään. Tästä taas nyt yhden kunnon kiivetymään. Okei, no, mä ajattelin, että mä jatkan tästä, mutta tää nyt näyttää sen verran pahalta, että tää pitäisi oikeasti osata, että tätä ei voi vetää vaan ykkösellä ylös. Oikein vaan se. On ongelma tossa. Kyllä se varmaan vasuri. Ja toi vasurikin näyttää kyllä ihan helvetin vaikealta. Mut kyllä se varmaan vasuri ois, koska nyt saas tästä kyllä saattaa päästä läpi, mut toi on helvetin vaikea ajoittaa, kun tossa tulee heti toi seuraava kivi tossa vasemmalla eturenkaan edessä, niin kyllä mä luulen, että toi vasen on helpompi mennä kuin tää. Tää on vielä vähän jyrkempi, niin se ei niinku auta asiaa. Tarvii taas niin paljon voimaa, että saa pidetty sen vauhin päällä. Nyt joo. Kyllä toi on yksi niinku vaikeimpi nousuja, mitä niinku on tää PK-seudulla. Toi on kuitenkin ja mentävissä. Kun esimerkiksi se Högbergin nousu. No tääkin on aika vaikea kohta. Toi, kyllä toi nyt menis, jos jaksais seistä ja yrittää. Se Högbergin nousu, niin siinä on niinku erittäin vaikea se heti ensimmäinen pikku nousu. Ja sit se on niinku jatkuvasti kuitenkin niinku oikeasti kolmosta ja pari ehkä nelosta hipovaa kohtaa. Ja sit siellä on lopussa se kahdenkruksin nousu, mikä on aivan helvetin vaikea. Sen takia, että se ensimmäinen menee, mutta sitten se välisiirtymä on niinku aika jyrkkää. Mutta kuitenkin niinku tasasta kallioa vaan. Ja sitten se viimeinen kruksi, niin siinä pitää niinku mennä oikealle sinne ylös hyllylle. Ja sitten tulla alas sieltä. Niin siinä on vaikea siinä, kun menee yli siitä vasemmalta oikealle, niin niinku polkinen vaan tahtoo osuu johonkin. No, mietin, että menen tuonne oikealle, mutta nyt kun ei oo mitään väliä, että mihin menee, pitääs vaan polkea. Mut joo, on se Högberg kyllä selvästi vaikeampi kuin toi. Mut esimerkiksi
Klaukkala teknisiin klaimeihin, mitalliklaimeihin verrattuna, niin kyllä tuo niinku vissiin olis kaikista vaikein. Et se nyt on niinku tosi vaikea se, mikä on siellä Toivolan välissä, kun menee Klaukkalaan päin. Ja sitten se Palomäen enstoklaimi. Mut siinä ei nyt hirveästi oikeastaan teknistä vaikeutta, että se on vain jyrkkä, niin se on sen takia vaikea. Yeah. No, se lähti helposti, kun tässä ei ole mitään ruveta. Noin. Oi perkki. On turbo päällä. Ulos. Siinä tuli vähän heitetty alas liian aikaisin. Varmaan tuo lase. Joo. Lähti alkaa. Se on vaikea toi oikee tossa. Se on niinku jyrkkeä. Siinä oli viurta ja siinä olisi joutunut vähän niinku panchaamaan. Tää on kyllä vaikeet maana. Ehkä vasemmat tois mun kiertää, mä yritän nyt tää. Eikö niinku mitään pitoa tuolla takana? Tossa oli, maassa oli hyvä pito, mut tossakin se takapyörä vaan lähtee alta. Oikeelle. Ui, saata. Se olisi varmaan mennyt tonne, mutta vasemmalle ihan sama. Lähetäänkö nyt vielä pari viikkoa pysylä, jos on hyvä keli. Ui, ui. Ne juurikko on just kovas vauhdista paha, kun vaikka on pieniä juuria ja pito löytyy melkein koko ajan, niin sit kun rengas on märkä ja voi kuitenkin olla noita yksittäisiä märkiä juurikon pätkiä, niin se vaan yhtäkkiä lipsahtaa. Joo, siinäkin lähti ja heitti tuohon ulkokaarteeseen. 21% kännykkä, se on vähän huono juttu. Siis olis mennyt heti sit vasemmalle. Mut ihan sama. Ei jaksa niinku alkaa korjaa. Ois toi kyllä helvetin hyvä. Hyvä pätkä kyllä ollu.
mitään. Okei, okay, on siellä jotain jo. Paljon lunta, että jotain pientä kosketusta sai, mutta oli niin, pidot pois tuolta takarenkaasta, että ei tää nyt ihan hirveen niin ihmeellinen ollut, mutta tämmöstä ulkoilua vaan. Mutta aika nopeasti tässä tulee nämä mestot sulaa. Loppu tosiaan toi kännykän paristo, niin piti kysyä ohjeet tosta, että miten pääsee takas tänne. Oli sitä haimoa vai haikkoa? Haikko joo. Tää oli vaan tätä Helsingin tietä takaisin ja vasuri tästä kyltiltä. Mut joo, katellaan jos vois vielä lajoja tällä viikolla PK-seudulla.